Voi kyllä, on aika mennä myrskyklaanin pentuseuraan varastaa muutama pentu. Siellä ne ovat 4 pentuja, jotka aion varastaa. Hei siellä. Hyvä, tapoin hänet. Voi ei, hän on kuuma. Voi ei, olen kuollut. Olen kuuma. Hei tähtiklaani, arvatkaa kuka kuoli nuorena? Kaikki ovat nuoria tähtiklaanissa. Ja jos olet pentu, et ikinä kasvaa vanhemmaksi ja joudut olemaan pentu ikuisesti. Tämä ei tule toimimaan. Oh. Hei, tähtiklaani. Hei tulitassu. Lehti, oletko täällä kertomassa minulle, kuka tappoi? En? Miksi minä niin tekisin? Täplälehti, täplälehti. Täällä ollaan tulisydän. Halusit nähdä minut? No, sinitähti on käyttäytynyt hassusti ja en tiedä mitä tehdä. Kuka on tämä sinitähti? Päällikkösi? Sinä olet tuntenut hänet koko elämänsä. Kyllä. Haluatko haistaa turkkiani? Kyllä. Mikä hätänä tulitähti? Luulen, että hiekkamyrsky on harmissaan, koska en ole hänen kanssaan kauheasti. Voi ei, hän on oppilaasi, vai mitä? Kyllä. Minun oppilani todella. Se on hyvä, koska hetken jo ajattelin, että puhuit jostain toisesta. Tervehdys, se olen minä, sinun kaunis haamuvaimosi. Haamuvaimo? Minulle? Odota, missä on tulitähti? Sinä tuoksut kauniilta.